17 kerran pelataan Heinola Halloween tapahtumaa. Ja ollaan tämmöisenä väliaikashowna monesti sitten järjestetty ilotulitus. Ja minusta on oikein upeaa, että me saadaan tuoda niinku heinolaisille ja kuntalaisille ja kaikille niin vähän tämmöistä iloa ja valoa tänne. Ja valmiina saamaan vähän valoa tähän pimeyteen ja pikkusen lankaa. Ilotulitteita! Ottaa tapaamaan kanavassa.